No niin, morjesta vaan, se on Job täällä Glyffin ja Jalun kanssa FTVn Retrokimoran parissa jälleen. Hello! Ja tällä kertaa pelaillaan mulle erittäin rakasta peliä, nimittäin Crash Bandicoot 1. Ja ootko te minkä verran palaillut tätä näin? Itse olen pelannut ainakin Crash 1, Crash Team Racing ja Crash Bash, ja sitten jollakin niin jotakin Crash-peliä olen pelannut myöskin Pleikkari 2. Kyllä, itse jununa on pelannut useita eri tällaisia Crash-pelejä, mutta mä en näistä muista paljon mitään rehellisesti sanottuna, kun siitä on niin kauan aika. Mutta ilmeisesti ihan hyvä sarja kuitenkin on. Mä käyn muistaa ainoastaan tän 1, 3 ja sitten CTR, mitä mä oon pelannut eniten. Kyllä. Tai näitä kolmea on siis pelannut. CTR, hyvin buginen peli. Tuutte näkemään sen vielä. Meillä on myöskin tämmönen pikkuinen erikoisvieras täällä. Tämä on Harampen veli, Bobo Oranle. Kyllä. Hänkin on päässyt tänne mukaan. Ilmekään ei värähdä. Ihan sama mitä tässä niin pelissä tapahtuu. Ilme ei värähdä. Nonne. No niin, nyt päästään pelaamaan. Ja peli alkaa tuttu tuota rannalta. Tosiaan syytä ei ole. No, kyllä tämä siinä on. Oli semmonen pieni tarinannäköinen tarina siinä. Mikä pyöri, mutta joo. Kyllä. Tosiaan täällä on tämmöisiä laatikoita, joiden päällä voi hyppiä, niistä on tollasia... Omenoita. Mä en kuollekin muista, mikä niiden nimi oli. Apple. Mä en jaksanut kaikkea. Jotakin hedelmävihannes. Mitä fruitteja ne oli, mutta... Hedelmävihannes omenoita. Eli tomaatti. Joo. Mikä siis mikä tää Bandicoot muuten oli? Oliko se pussirotta vai mikä? Pussirotta? Joo. Kusella. Ei mitään haju. Minun mielestä se oli pussirotta ainakin suomessa. Se on jotain hyvin lähellä. Mä en edes tiedä, mikä on pussirotta suomeksikaan. Että no, se ei niinku tule mitään kolmettama mieleen. Jopa on hyvin mestaria näyttää meille, miten tää peetää sinut kiinni tää leveli. En kuule kolmenta. Ei. Se on liian kauan, miksi pelot tää peliä. Joo, siitä on kyllä aika etelä. Vuosia. Jossain, itse taisin muutaan sitten pelata. Mutta onko tässä niinku mitään? Onko se mitään supervaikeita leveleitä tässä pelissä? On! On vai? Joo. Mutta nyt tää peli on tosi helppo mennä, koska mä saan tämmösen mukavan pienen boostin. Ja tosiaan, tässä jo nyt se käyttää tuota tahtia, johon sitten näillä nuolinäppäimillä mennään, joten hyppiminen on erittäin epätarkka. Ja minä jos vaan osaa hyppiä, niin kyllä sitten. Ei, mutta se on ylipäätäkin näiden kontrollien takia tässä pelissä, niin siis se on todella työlästä. Tosiaan, jos tuhoa kaikki laatikot, niin siis saa bonusta. On bonusleveli vai bonus? Sillä on vaikka muistaakseni jotain Secret-juttuja. Missä otti 11 laatikkoa. 11 laatikkoa, no huhhuh. Aika paha. Ja tosiaan, meillä on täällä tämmönen vihkonen, johon Cliffi on piirtänyt jotain, en tiedä yhtään mitä. Tää on koodeja! No koodeja. Toi ei ole koodia nähnytkään. Tässä tosiaan, jossain vaiheessa tulee semmoisia koodeja, että pystyy kirjoittamaan ylös ja pystyy sitten käyttämään myöhemmin semmonen niinku vaihtoehtoinen tapa tallentaa. Otappa se liikani, niin nyt sä voit vain juosta. Bukala! Tässä on kyllä kieltä, että aika hyvä, kun tästä ei tatista ei liiku tää ukkeli niin. Sinne meni haesoneella. Se on pikkasen epätarkka. On, tää on tosi epätarkka. Kun on tottunut, että niinkö nykyään peleissä niin tällaisissa niin liikutaan jotenkin tatista vastaan. Niin, ja se on niinku tosi jaha! Suoraa kuoppa. Mä oon huono näissä. Tosiaan, kun 100 tommoista fruittia kerää, niin saa sitten one upi. Nice! Pitääpä itekin muistaa, että jos syö 100 hedelmäomenaa, niin sitten saa 100 omenaa, uuden niin elämän. Mut sehän pitää hahmilääkäri luotantaa, niin ne sanoo. Kyllä niinhän sitä sanotaan. Ainakin jos ne heittää tarpeeksi kovaa, ne sato. Tarpeeksi kovaa heittää, niin ei lääkärit tuu kiusaan. Mm. Eipo! Sä jäit siihen alle nyt. Hääh! Sinusta tuli pannukakku. Ei tää peli oo näin vaikee. Ei tää voi olla näin vaikee. Oh! Oh. Hei! No niin, nyt se on maski. Lukela! Kautta kestää tää. What? Siis pitää 3 kappaletta kerrata. Mikäs tuo? Toi ei tuhoudu. Toi kestää nyt 2 osumaa. Okei. Okay. Se on vähän vahvempi. Tai siis niinku... Mikä tuo maskin nimi muuten oli? Oliko Aku? Niin, Apu. Niin, Aku. Joo. Aku. Mister Mask. Mister Aku. Oliko se Aku vai Apu? Aku. Aku. Hei, tää on kuin C. Checkpoint pois! Nyt rikotan kaikki. Destroy everything! Tää on niinku vihanpurkamissimulaattori. Tuossa äsken näkyi semmonen pieni gemitaan vastaava, mikä oli, niin sen saa jollain tapaa auki. Hei, mistä on? Noita kerää 3 kappaletta, niin pääsee semmoseen bonusmaailmaan. No niin, sä meinaat, että ne pitää kerätä. Joo. Mä vaan hakkaan tätä nappia, niin mä oon kuollut, mutta immortal! Tossa on muuten semmonen pieni trikki. Ton pystyy ottamaan ton one-upin tosta. Pitää vaan pyörähtää tietyssä ajassa. Jep. Se et onnistu siinä. En vai? En vai! No siis, mut sä menetit nyt siitä sen yhden osan maskista. Eikö mennyt? Jaa, pisti avi.
No, pikkuvikoi. No niin, otapa sen. Oh, noin. No niin. Bonus level, boys! No niin, nyt päästään katsomaan, mitä siellä on luvassa. Kyllä. Hello, boys. It's a me. Super Mario. Oh. No, siitä hyppää. Tarko vaan näkyy. Tää on tää vaan. Oho. Safe point. Okei, moro. No niin. Mä lyön sitä. Niin tuohon eteenpäin. Mä lyön tuon maskiakin. Mä lyön kaikki. Crash on erittäin hyvä naisten kanssa. On. Kyllä. Saa päät pyörälle. Okei, okay, tässä on password koodi. Tässä, kyllä, laita ylös. Kerrotpa ylös. Ympyrä, neljä, ympyrä. On päät noin pyörälle. Siinä on nyt yksi koodi kirjoitettuna ylös. Kyllä. No. Ja siitä pääsee jatkamaan ja sitten tulla. Vai jatkuu tää leveli vai vaihtuu? Jatkuu. Se jatkuu tosta noin. Mutta tuota koodia tulee ainoastaan kun pelaa tää peliä pitemmällä. Ja loppupelissä sitten sulla on semmonen vihko täynnä niitä, jos pystyt katsoa sieltä suurin piirtein. No ei nyt täynnä, mutta niitä alkaa kertymään. Se on ennen vanhaan tosiaan piti kirjoittaa nää koodit tyyliin just ylös. Kyllähän tässäkin pelissä on niinku tuo tallennusmahdollisuus. On siis esimerkiksi niin vaikka Super Bomberman. Siinä oli tommonen sama tyyppi, niin, että piti kirjoittaa koodi. Easy game. Otatteko tuo vaikka Bobon nyt? Että kyllä. Se on vaikka sulla sinne, niin värittää sinne. Kyllä, kyllä. Tää häirittää jallua. Kolme laatikkoa. Mystery boxes. Mä tiedän. Mikä tuo salasana oli. Suuri polku. Niin, tiedätkö, lukee tässä? Niin, mä tiedän. Mä näen sen! No niin, nyt päästään. The Great Gate. This gate is very great. Oh, sä varmaan voit vaan juosta tuon läpi jotenkin. Onpa kyllä hyvä tollanen niinku portti, eikö sä voit vaan hypätä sen yli ilmeisesti tai kiertää tai jotain. Saa sitä ne. Miksä tuosit sen? Sä vaan heitit sen hut siihen. No jaa. No tää päällä jos hyppää, ne pyörähtää ympäri, jos tykää, että se on ihan hyppy juttu. Destroy it! Point. Missä hyppät tuon alle niin? Siitä ottaa osuma. Joo. Lämmekin vähän jotain. Mene sinä apina. Tää peli on vähän niinku... No, mitä sä teit? Mitä sä teit? Tää peli on vähän niinku Australia, kaikki haluaa tappaa sut. Kyllä. No niin, siinä meni sulle. Siinä meni sun maski. Et tule enää anonyymi. Olet vain Crass. Ja siitä. Ota siitä. Noin. 11, 12 elämä. Ne sanot, joo, vähän ehkä jäykä oloset nää kontrollit. On. Joo, kato kun siis, jos tossa olisi silleen, että pystyisi liikkuu silleen kunnolla tuon tatina, että se olisi niinku tarkka se liikkuminen. Niin, taas paljon mukavampi peli pelata, mut kun on silleen... No, D-padillä käytännössä tuo niin, se on erittäin kankeeta. Check. Point. Check point. Yrittääkö ne apinatkin tappaa sinua? Pääs no joo. Nyt kävi. Sinne meni elämä. Oho! Toi voi olla aika piikikästä meininki. Missä olet saanut yhden karton palasin? Minä olin. Sinä olin alussa. Mikä tuollakin on? Mikä tuolla on vika? Mikä tuolla on vika, kun se yrittää tappaa? Eikä se yritä. Se vaan... Eihän se mitenkään väkivaltainen kaveri. Se vaan ei vaan tykkää niinku pussirullista. Se ei tykkää näkään. Kuka siis... Jos tällainen tyyppi tai tällainen olento tuli sun kotiin, niin kuka sitä ei tykkäisi? Mä en niinku näe mitään ongelmaa. No, mä kyllä ihmettelisin kovin kummasti, että mistä sä tänne löysitte. Mutta jos sillä on housut ja kengät jalassa, se seisoo kahdella jalalla, niin en mä nyt siinä varmaan mitään ihmeellistä. Sä varmaan miettii sitä, että niinku... Mitä ihmettä? Tätä saattaa ymmärtää papukaetta. Ehkä. Kyllä se osas puhua. Se sanoo jotenkin, että oh boy, tai vastaava. Oh boy. Pääsen päällä. Elikkä siis... sitä ei voi vahingoittaa. Sitä ei voi vahingoittaa. Sen päälle pitää päällä. Sillä on aika kestävä selkä. Nyt se voi vahingoittaa. Se. Se on niinku legionalainen. Se heittääkin se kilvesin pään päälle tarvittaessa. Ei vaan litmosen legion. Ei oo kyllä. Ikävä kyllä. Hei. Mitä sä oot mennyt tekemään noille? En minä tiedä. Sä vaan suututat ne. Minä oon vaan pussirot. Oho, noniin. Oh boy! Jälleen kerran bonus rundille. Yes! Taas kerran kirjoitetaan koodia ylös. Jaha. Oho. Ui. Poink. Joo, hyvä. Poink. Mikä sinne tuli? Sinne päältä tuli jotakin. Ei tullut mitään. Se oli vaan tommonen ilmoitus. Se oli vaan huutomerkki! Huutista! No jaa. Toimihan se sitten noin. No ei me mitään salasanoja tarvita. Ei mitään salasanoja. Minä me tarvita. Joku salasanoja. We don't need a password. We don't need passwords. Noni. Hyvä, hei. Ja tosiaan tosikin näkyy tommonen juttu, minkä pystyy avaamaan, että pääsee maali ylitä tonne. Joo. Niin sekin on joku sekrettisysteemi. Dysdemi homma. Ja sitten tulee kuumutustaso. Aha. Niin, onko nyt kyseessä mahdollisesti semmonen, joo, boulders. Järkeleet. Elikkä tää on vähän niinku tämmönen Indiana Jones tyylinen
Mikäköhän tuo pallo voisi olla, mikä on tuossa yläpuolella? Se on kivi. Miksiköhän se kivi oottaa, että sä meet siitä? Miks tää voikaan niinkö oottaa se kivi, vaikka tippu itestään alasta jotakin? Niin. En tiiä. Se on kusipä. Kuka sen työntää liikkeelle? Niin, se on ihan kysymys. Ehkä se on tää Crash ite. Ansa johto. Kyllä. Joo, trippyrä siinä alhaalla. Tää on aina yhtä kuumottavaa tää. Hyvin. Miks se kivi pysähdy hyvin? Helposti. Checko pointo! Hei, me takas! Checko pointo! Kuka? Noniin. Miten tuo kivi ei tipunu tonne alas? Se pomppii just siinä kätevästi. Se on niinku, oh very convenient. Okei. Okay. Miksi tuo kivi pysähdy vaikka noihin kylteihin ollenkaan tai hiasta tai jotakin? Miksi? Koska... Miksi? Koska se on kivi. Se ei välitä. Sen pitäis se, välitä. Se ei välitä. Jos taas niinku GTA Vitoinen, niin se tolppu pysäyttäisi. Hetkonen, tämmönen pikkunen toimistokabinetti, kun tässä mukaan pystyy pysäyttämään tämmösen SWAT-mobiili. Mitä? No niin, hyvin mennä. Hyvin mennä. Helppo. Ainikkä. Nyt se pysähtyy tuollaisen kivihommaan. Joo. Eli kivi voi tuota kiveen, mutta puu ei. Joo. Ja, mutta mitä no eikö sä kivipaperi saksetta sitten vähän niinku... Ahaa, me saatiin tommonen kemi tästä näin. Mutta se paperihan voittaa kiveä. Ja paperihan puuta. Superpassword! Superpassword! Olis Crash ottanut vaikka jotain nyt paperia, piirustus paperia? No siihen vaan kirjoitat nyt superpassword. No niin, jahas, elikkä... Eli... Ja, jos me haluttais niinku oikein järkevästi ottaa, me ottais vaan valokuvaa tosta. Ei me haluta sellaseen tehdä. Mutta siis niinku tähän toivomaan. Ei, viedään nyt takaisin ihan sinne niin alkuaikakauteen. Kyllä. Ei sinne silloin olisi valokuvien ottaminen ja tekeminen olisi kestänyt ihan älyttömän kauan. Niin, mut joo, tää peli... Tää on tasa tarkkaan yhtä vaikea, mitä mä muistin tää olevan, koska... No kontrollit oli silloinkin, mitä oli, kun sitä silloin vuosia sitten tuli pelattua. Totta kai. Onko tää Crash niin ainoastaan tällainen niinku viidakkomainen? Vai niinku, onko tässä sellaisia niinku muitten alueiden karttoja? On. On täs... lumikenttiä ja... Tai talvimaisemia ja muutamasta. Okei. Okay. Tää on kyllä ihan niinku, voi no, sanoa, että... Talvimaisemia. Talvimaisella voi olla aika mielenkiintoista, koska jos siellä on niitä liukkaita kenttiä. Niin ne oli oikeesti, ne oli kauheita. Rage! Siis tämän pelin parissa on flippattu pöytiä jos toisiakin. Niin, no on varmasti. Joo, itsekin muista. Tää on kyllä tosiaan ihan mielestäni peli näin. Musiikia tää on muutamasta, mä en tykkää näistä kyllä niinku... Ihan... Osut kalaan. Jaa. Otit kalan naamari. Otin kalan naamari, mut joo. Mitäpä muuta ei, tästä? Ei kai tästä muuta sanottavaa ole. Pelistä voi sanoa, ei. Ihan hassu hauskaa. Ehkä teilläkin on kokemusta. Nerokas peli. Kyllä. Jep. Naughty Dog. Ehkä teilläkin joskus kokemusta. Tää on Naughty Dogin parhaimmistoan tämä peli, mitä oli. Nää ensimmäiset. Kyllä. En noita uimpia Naughty Dogin pelejä pelalla. Mutta se onko teillä omakohtaisia hajoamiskokemuksia tällaisiin peliin? Joo, kyllä. Crash ykkösen. Niitä löytyy. Minkälaisia? Jätä tällä katsojilla. Niin, minkälaisia tällä katsojilla, että niin. kommentoikaa ihmeessä. Että... Sinne kommenttiluotaan vaan. Jättäkää vähän, onko rakkaita muistoja, vaan onko juurikin semmoisia, että tämä peli saa nyt raivan partaalle. Kyllä, nyt on pöydät heitetty. I hate this game. Joo. Pöydät ovat flippaantuneet. Joo, me kai siinä. Kiitos, kun katsoitte videoa. Me jatkellaan taas. Yes. Nähdään seuraavassa retrokin. Kyllä, yes, so, hei. So, moro. Yes.